Check it. JK aikoo, JK taikoo teille aito kelle vaan joo. JK aikoo, JK taikoo teille aito kelle vaan joo. Se on JK, se kirjoitetaan J-I-I-K-O-O. Mitä hittoa, niin joo. Underdogit antaa teille fiilist joo. Uusi TDN, Rudi ja meikä on se mistä dogit koostuu, se on meidän henkireikä. Kun spittaan sylen eritteitä, ei mennä eri teitä, studio täynnä eristeitä. Keltaista teippiä, verisiä esineitä. Sunis virtaa 1000 voltin sähkö, joka on hyvä räpin lähtökohta. Ei mitään autotunne, en oo poika. Räpin hoidan, kutakuikin niinku läkis noita. Smoothie kun kasaan sulla voita. Vittu väkivallast, jos sanat pystyy tappaa. Prosi tölkeis täyttynyt lattia ja ilta vasta alkaa. JK aikoo, JK taikoo teille aito kelle vaan joo. JK aikoo, JK taikoo teille aito kelle vaan joo. Jokainen pystyy kyllä mikin se räkiä, mut harvat pystyy tehdä siitä siedettävää räppiä. Jos räppää tosissaan, se ei oo leikin asia. Ne jotka on eri mieltä, aikainen eutanasia. Kun musiikkia saa, sitä saa ja tekstejä, niitä saa niinku riepotella. Mä toivon, että kuuntelijat, jos tekis sitä, on siis toimittaja tai ihan tavallinen Matti Meikäläinen, joka kuuntelee. Ne on niinku, jos ne löytää niistä jotain juttuja, niin mä en halua hirveästi selitellä, miksi joku juttu on tehty näin tai miksi joku juttu jätettiin tekemättä. Ja kyllä semmonen kliseviidakko, mikä tässä on jatkuvasti, niin se raivaa. Rudi beatit, niin läskeet, mä pääsen vittu TLC. Ei sen piti tän, mutta täytte mitä ne vittu merkitsee. Miks mä oon JK? Koska on se, joka äänivallit rikkoo. Se on saavutus, jos on vetänyt perseit yli viikkoon. Boom bap beatit tuottaa mun korville orgasmia. JK:lle litra konjakia. Löydän undergien kaa oikein suunnan ilman kompassia. En oo perversi, mut mulla on sairaisuudet tähän hommaan. Sairaisuudet tähän paskaan, vittu tähän natsaan. Multiriimi, sama on kun vedän multivitamiini, joka mun tapauksessa on pari kessuu ja viski tunnin sisuksiini. Lensä ku limusiini, räpänyt niin kauan, että tulee vittu ikäkriisi. Kun muut kuuntelee Ibe ja Tupakin kohdalla on, että mikä biisi. Alhaalla olevat koirat tulee kohta olemaan pinnalla. Sahan aihe aikaises, kun mies tuettas pieni lapsi rannalla. 4 äijä, jotka sieni popsii varmana. Ainakin silloin kun vittu taivas harmana. Jonka jälkeen koomisi kuin IF Sami Harmala. Se on JK, se kirjoitetaan J-I-I-K-O-O. Mitä hittoa, olkaa hyvä biisistä, joka jää ikuisesti teidän tärrykalvoon.